ottaa sit koko kokonaiskuvaa kanssa. Joo. Vedetään kertsiin. Joo, vedetään kertsiin. Y, K, K. Ne, riahumista. Y, K, nyt lähdetään. Se oli sörkka 66. Oli talon sälli 6. Oli Koskisen Jorman heille vielä uusi tuttavuus. Oli jamppa sekä Tane, oli Spede että Kake. Kuria piti eli kautisvanki Make. 10 vuotta taposta siinä riittää lusimista. Ensi kertalaisena selvisin. Se on pitkä aika siitä ratosta, osa kirveellä tempastaan. Sen juurten kallo mä peittelin suolullaan. Tähäs käännös sillä, että menee toi kahvilampa. Amerika. Kymmenen vuotta taposta, siinä riittää lusimista. Ensi kertalaisena selvisi puolellaan. Se on pitkä aika siitä ratosta, kun sä kirveellä tempastaan. Sen juurtin kallon mä peittelin suolillaan. Sörkka 66, tuli talon sälli uus. Koskisen Jorma oli heille vielä uusi tuttavuus. Oli jamppa sekä Tane, oli Spede että Kake. Kulja piti elinkautisvankin makeen. Vuotta taposta siinä riittelusi. Pitkä aika sitä ratosta, kun saa kirveellä tempostaan. Sen juurtin kallon mä peittelin suolillaan. Se oli 10 vuotta taposta, sen kerta naisena selvisin puolellaan. Täällä on kukat on taas tulee. Joo, yksi palkki on akussa jo. No niin. Housut tai avatko joku? Ei saa pausesta painaa nyt. Joo, se topi. No niin, okei, no niin. Lähtee. Mistä tulee? Se on kurvin kurvilta. Siellä iskin miestä päähän kirvellään. Se mulle vittuili, astui kengille. Tuo henkilö pitkästi tehtyä sörkän laki.
mukaan. 10 vuotta tuosta selvitään luksimista. Ensi kertalaisena selvisi puolellaan. Se on pitkä aika sitä ratosta, osa kirjaa tempastaan. Juuri kauemma petteli suorillaan. Sitten toverini oli Tauno, siinä tuhari kontulasta. Oli pimeällä viirolla tapoin monta lasta. Sauno yritti itse murhaan. Kyllä mä haluan tätä kuvata, Sara. Saatte. Ei toi kyllä nyt. Tätä voi käyttää. Huono juttu. No ei, kyllä jos tässä asut tässä vielä saatais kuvatakin. Mä menen tähän helmistä. Mene siihen jo. Pääsee just vankilasta. Tuo tuli niinku, mä käyn hakemaan vielä toisen veneen, sitten on noin suuret. Tuo on sukuvauksis. Mä en oikein saa tähän kenetkään muut kuin teet kahdet tähän kuvaa. Että tota. Valmista. Kanarialla tai jossain Alaniassa nyt. Tää on tällainen köyhän miehen Alania. Tähän kun jättäis pizza tunnissa, niin siinä olisi varmaan sellainen harmaan kerran päällä. Niin jo. Kuorotus. Niin jo. Kurvin kuorotus. Näin.